Musta barbari! Musta barbari! Paita pois! Hello, tässä Prinssi. Mä ollaan niin rikki. Mulla on ollut pitkä aamu. Kello on 14. Mä herään 7. Mä tekee duuni. Ei salitana. Veli. Barbari nukkuu. Mua yritän nukkuu. Mutta täällä se on Afrikan musiikki. Mä koko ajan bileen. Tässä mun päivä alkaa. Katsotaan mitä tuleva tapahtuu tää päivä. Veli kana. Salatti. Jos on musta, sä rakastaa vesimelon. Bulk. Barbari sanoo bulk. Mulla on paljon kana. Vesimeloni. Salatti. Bulk. Veli kana. No, pitäis jostain keksi jotain rahaa, tiiäksi, kun ei oo sassumassa tullut. Tässä mä mietin, että onko täällä jotain helppoja ryöstökohteita. Täällä tosin paljon ihmisiä. Tossa on toi pikkutyttö, onkohan se saanut viikkorahansa? Pitäisikö mennä vähän pelottelemaan, näyttää vähän hauista? Mitä mieltä sä oot, Eino? Jusufilla on rahaa vissiin. Jusuf! Meillä ei mene 23 minuuttia. 5-6, mä hetkinen. Kello on 20 sekuntia. 4. Mitä me ollaan tyyliin neljältä siellä. Onko se sound check? Mitä? Mitä sulla on mennyt? Mä herään ensimmäinen. Afrikassa me herään aina ensimmäinen. Mä käyn juokse hakee vetä. Sitä mä herätään kaikki. Kaikki on näin. Mä haluun mennä syömään. Mä mennä syömään. Mutta mä toin tänne vetää. Mä toin kadullinen vettä mun perheelle. Se on takana. Aika nopeasti. Mitä mielestä tällä lailla, toiseen kertaan? Mä haluun Afrikaan vaan. Ai mitä? Missä sun blondi vaimo on jos? Mun vaimo tulee pian. No niin, tehän niin. Missä se on? Mikä sen nimi on? Hän nimi on... Tankkassa sitä vettä hyvänä aikaa, ota pari Red Bullia kanssa. Hän nimi! Mä en tiedä. Tässä me ollaan, ikipu ei hyötyy. Musta Barbari ja Jusuf, Prinssi Jusuf Daddies. Se näkee kultakorruista. Puhu Afrikka. Dennis. Sanon blondi, suomennos blondi vaimo. Mut joka tapauksessa me tultiin tänne Hietsuun, Hietaniemi vai mikä tää on onks tää Hietaniemi vai Hietalahti? Anyways, koodikielellä Hietsu. Me ollaan täällä näin. Auringon laskus vedetään get to workout. Tänään me keskitytään pelkästään selkään. Hei, tää on nyt joku show. Mä Prinssi ja mä Jusuf. Mä tulen Etiopiaan. Niin, mut sä et puhuis noin hyvää suomea. Jos sä et oikeesti tietäis, miksi meillä on nää lakit päässä. En mä oon näin tyhmä. Mutta mä ei ole köyhä. Sari revittyy laku! Hyötyy ilman kipu! Hei! Nää, Still alive, nigga!
Se tämä yritän Bloody Vaimo vaikee. Sä oot sä tuloksii ilman duunii, älä usko niin. Se on pelkä satu, musta barbari, ei oo neekeri. Nekrut ei ikin kuole. Ostadin revittyy laku, sä halusit saada hyöty ilman kipu. Naa, nigga, sun pitää olla sali, eka sali vika. Still alive, nigga.